Hyvä päivä. Ihmiset, on käynyt niin, että meillä ei ole sähköä. Me emme jää henkiin. Lanit jäi kesken. Joudumme turvautumaan esi-isien apuun ja viimeinen ehtoollinen. Paistamme ryynimakkaran. Takkää sitä sinne. Mä en halua steariinia suuhun. Joo. Ottakaa se. No niin, ja nyt on kohta makkara liekitetty. Me saadaan tästä oiva ateria vielä. Viimeiselle elinhetkellemme. Hyvä, nyt rätisee. Hai lautanen. Me tarvitsemme sinappia ja ketsuppia. On siihen. Niin, joo, tietenkin. Tuu nyt. Antis back. Hyvä. Tehdään varmaan operaatio. Iso makkara. Siirrytään lautaselle. Se on Perkele. Mennään. No. Valmista syötäväksi. No Erto! Sitkeetä on. Mutta se on sen arvoista. Sehän on makkara. Sitten vielä on paljon lämmintä. Se on vaan okea. On se lämmin. Perkele. Jätä veitsi. Hyvä idea. Jääkö veitsi? Suklaamakuinen ryysimakkara. Hyvä on. Näin alkaa viimeinen ehtoollinen. Sitten tarvitsemme ketsuppia. Älä pistä makkaralle. Pistä siihen viereen. Tässä näette ehtoollisemme. Pistämme myöhemmin jotain videota, jos jäämme henkiin. Me pesemme makkarista noin pois. Hyvästi.